No niin, morjesta vaan kaikille. Tää on tällainen pieni ilmoitusvideo. Tässä lytkyttelee sohvalla. Tällaisessa sisustuksessa on huone. 2 nukkumapaikkaa ja tällaista. Ja niin tässä on tällaiset kuvat. Tämä huone. Telkkari ja digiboksi. Ai niin, Xbox. Kyllä täällä huoneella viihtyy. Tästä mun huoneesta oikeastaan olkkari, mutta olkkari on mun huone. Isällä tästä on huoneen. Niin tää on periaatteessa mun huone. Xboxien on vielä laittu. Ei jaksa. Latauksessa tää koko juttu. Tässä on vaan eniten ilmoitusvideot. Mitä vittu? Sims 4. Ja vittu eli mainostus. Sims 4 tuli äsken mainostus. Telkkarista niin joten, mutta ei vittu. Pitääkö ottaa ääneposti, ei tuu tekijäoikeuksia. Pitkät hiukset saat. Ei vielä niin pitkältä pitää leikata. Se menee täällä näin. Se. Kai se. No niin. Ja se ihmettelette mitä nää on. Mulla on rauhat suussa. Joten niitä näen. Mutta tässä vaan röhöttelen sohvalla. Ei mitään, mutta katon Robin Hoodia. Ainakin pääsee keittiöön. Tuo valita. Nukunko tuossa seinän puolella vai nukunko tossa? Tossa tai tossa. Keskiviikkoisin 8 TV5. Niin. Sitä vaan, että tässä pieni tällainen. Tää rekordaa. Tää tietenkin tää rekordaa. Tullut vähän aikaa sitten soundsta. Tuolla laturissa oikeesti nyt häirittää. Niin, näin, todisteet. Robin Hoodi. Tossa Robin Hoodia. Joo. Vois nukkua tässä. Ei mulla ihan sänky. Siis toikin on periaatteessa sohva. Tää siitä on vaan levitetty sängyksi. Ottanut energiajuomaa ja silti väsyttää. Ei nyt tässä tällaista opettelyä. Ja nyt sitä, että videoita tulee aktiivisesti niin kauan kuin jaksan näistä tehdä videoita. Voi ottaa tässä vaikka kuvia sen. Tästä ja se saa tässä yläreunassa. Te ette ehkä näe tässä. Eiku,
Tässä, näin. Yläreunalla. Mä voitan vaikka tuosta teilleistä kuva. Että tää on hyvä katsomaan. Tää on Trem Plussa ja tässä on hyvä kamera. Jos niinkään. Ainakin parempi kamera kuin siinä mun Pocket Edit. Samsung Galaxy Pocket Edit Plusassa. Jatketaan. Niin, mä voin tehdä Xboxin videoita. Niitä live. Vaikka tuolla voin kuvata Xboxia omalla kameralla, ettei tällä kännykällä tarvii. Tai sitten vaan kännykkä. Kumpi on parempi? Laittakaa kommentteihin, että kumpi on parempi. Kännykkä vai se Xboxi? Se Xboxin kamera on niinku tälle koko ruutu näyttää. Voin kuvata vaikka Minecraft. Xbox Minecraft. Mutta se on tietokone, miksi mä lataisin se tai ostaisin. Tai ikinä teinkään. Mutta tällaista höpöttelyä tällä kertaa. Videoita tulee silloin kun mä ehdin tekee. Ehkä ei tunni aktiivisesti. Lähipäivinä mä yritän tehdä aktiivisesti videot. Mä oon nyt mä join nää kamera. Mutta se oli Ari taas täällä kertaa. Muistakaa tykätä, kommentoida, tilatkaa. Mitä ikinä teettekään. Se oli jos minä taas täällä ja nähdään seuraavana jutun parissa.